Puolaa voi pitää tällaisena Keski-Euroopan jonkinlaisena johtomaana Euroopan unionin sisällä, ennen kaikkea kun puhutaan entisistä kommunistimaista. Eli siitä, mihin suuntaan Puolan kehitys menee, niin voi jonkun verran projisoida sitten tällaista yleisempää trendiä ennen kaikkea unionin itäisissä jäsenvaltioissa. Ja nythän tilanne on tosiaan se, että kun laki ja oikeus ensimmäistä kertaa Puolan nykyisen vaalilain aikana pääsee ehdottomaan enemmistöön yksinään ja heillä on liittolaisena samaa puoluetta tai samalta puoluetaustalta tuleva presidentti, niin on mahdollista, että Puolassa tullaan näkemään hivenä samanlaista kehitystrendiä kuin mitä Viktor Orbanin johtamassa oikeistokonservatiivisessa ja nationalistisessa Unkarissa. Eurooppalaisen vasemmiston tila kokonaisuudessaan on heikko tällä hetkellä, kun verrataan sitä aikaisempiin vuosikymmeniin. Puolan suhteen täytyy kuitenkin muistaa se, että heidän tämä poliittinen kulttuurinsa on hyvin omintakeinen ja siellä ennen kaikkea katolinen kirkko on sellainen yhteiskunnallinen voimatekijä, joka tekee Puolasta aika lailla vaikeastikin vertailtavan suhteessa muihin eurooppalaisiin maihin.